Sä oot Annika Lapintie sanonut, että jokaisessa EU-maassa tulisi taata minimitoimeentulo, ja sitten Andersson on myös sanonut, että Eurooppaan pitäisi saada Euroopan laajuinen perustulo. Niin miten ajattelit tämän toteuttaa, kun ei Suomessakaan tätä ole vielä saatu vuosien keskusteluun, vaikka vuosia on keskusteltu? Niin. No mun mielestä se on semmoinen hyvä avaus, että jos mä nyt mietin niin kun koko sitä perustuloideaa, niin totta kai sitä pitäisi pyrkiä laajentamaan myöskin Euroopan laajuiseksi. Että yksi tämmöinen askel siihen suuntaan voisi olla nimenomaan tämmöinen vähimmäistoimeentuloa takaava direktiivi tai joku vastaava, että sitten se on niin kun kyse lähinnä siitä, että miten sitä järjestetään, että onko se tämmöinen niin kun vastikkeeton vai ei. Lähtisin ihan ekaksi viemään voimakkaasti eteenpäin tällaista vaatimusta, että jokaisessa maassa pitää huolehtia siitä vähimmäistoimeentulosta. Ja aina kun mä oon sanonut tämän, niin saan vastaan, että voi kauheata, että jossain maassa se summa on pieni ja toisessa se on iso, niin en ole koskaan esittänyt, että se on euromääräisesti sama joka maassa, koska kustannukset ja elintaso on erilainen, vaan se totta kai sidotaan joka maan kustannustasoon ja elintasoon, mutta niin, että ei tarvitse lähteä Bulgariasta ja tänne niin kuin kerjäämään Helsingin rantaisille kaduille. No moni varmasti ajattelee tästä, että jos olisi tämmöinen laaja niin kuin minimiturva jengille, niin sitten niin moni varmasti pohtii tai haluaisi varmasti kysyä teiltä, että mitä sitten se enää kannustaa ihmisiä, plus toiseksi, miten taataan se, ettei sitten tule tavallaan niitä elintasopakolaisia sit muista maanosista. Olen joskus sanonut, että eniten vastikkeettomia tukiahan saa nimenomaan nämä yritysjohtajat ja nämä niin kuin yhtiöiden hallitusten edustajat Suomessa, jotka saa näitä bonuksia ynnä muuta niin kuin aivan käsittämättömiä summia. Että miksi kukaan ei ole huolestunut niin kuin näiden ihmisten laiskuttelusta tai siitä, että tämä olisi epäkannustavaa, kun saa niin paljon ilmaista rahaa. Että mä olen niin kuin Annikan kanssa täysin samaa mieltä siitä. Ja sitten mitä tulee, mun mielestä elintasopakolaisuus on itse asiassa ihan yhtä lailla käsittämätön käsite. Että kyllä siitä syntyy aika... Erityisesti jos me puhutaan siitä, että tultaisiin niin kuin Euroopan unionin rajojen ulkopuolelta EU-hun tämän vähimmäistoimeentulon takia, että se antaa mun mielestä täysin virheellistä kuvaa siitä, kuinka vaikeaa itse asiassa on päästä unioniin. Ja mä oon melko varma, että suurin osa niistä ihmisistä, jotka tulee, siis että joko sä saat jotain lupaa jäädä, jolloin se tietenkin pitää olla oikeutettu myöskin vähimmäistoimeentuloon, jos sä asut pysyvästi jossain maassa, jos sulla on työpaikka tai koulutuspaikka tai jotain muuta, mutta muutenhan niin kun me eletään niin kun sellaisessa paikassa, jossa suurin osa ihmisistä elää täysin ilman tämän tyyppistä turvaa ja täysin ilman pääsyä palveluihin, että musta sekin antaa jotenkin virheellistä kuvaa siitä, että miten se maahanmuutto oikeastaan järjestyy tällä hetkellä. Vapaakauppasopimus EU:n ja USA:n välillä niin helpottaisi mahdollisesti eurooppalaisyritysten ja yhdysvaltalaisyritysten pääsyä markkinoille, toisaalta investointisuoja muun muassa tämän suhteen kritisoitu asia. Kannatetteko te tätä sopimusta? No ei, sehän tuli siellä selkeästi, no ei nyt sinänsä ollut ehkä mikään ylläri, mutta mikä te sanoisitte, että kun muutkin on tätä kritisoinut ja osa taas liputtaa kovasti, esimerkiksi täällä oli vieraana Petri Sarvamo, Alexander Stubb, he eivät nähneet juurikaan ongelmia tässä sopimuksessa, niin mitä te niin kun tässä oikeasti eniten pelkäätte, ja mikä ehkä myös eroaa sitten muiden puolueiden pelosta, onko teillä se jotenkin vielä suurempi? Mä sanoisin, että siellä kaksi pääasiallista asiaa, että ensinnäkin on se investointisuoja, ja tämä on kyllä sellainen, mistä on niin kuin laajasti ihmiset huolestuneita, että myöskin niin kuin akatemian puolella meillä on kansainvälisen oikeuden professori esimerkiksi Suomessa ollut hyvin voimakkaasti tätä vastaan, eli että se antaa suhteettoman paljon valtaa monikansallisille yrityksille verrattuna niin kuin kansallistason lainsäätäjiin ja myöskin kansallistason niin kuin oikeusoppineisiin. Mutta sitten se toinen, mikä on huolettanut vasemmistoa ehkä enemmän kuin muissa puolueissa, on just tämä, että mikä niin kuin lainsäädännön ja sääntelyn harmonisoiminen oikeastaan tarkoittaisi. Ja me nähdään, että siinä voi olla aika paljon uhkakuvia, jos me mietitään meidän niin kuin ympäristölainsäädäntöä tai työntekijöiden oikeuksia tai vaikkapa julkispalveluiden tuottamia. Mitä sä tuolla siis just tarkoitat? No se tarkoittaa sitä, että jos mietitään vaikkapa jotain elintarviketeollisuutta, niin käytännössähän pyritään siihen, että hyvin yksinkertaistaen, että se mikä on Yhdysvalloista laillista, niin se pitäisi olla laillista myöskin EU:ssa ja toisinpäin. Ja siinä on aika paljon niin kuin käytäntöä tällä hetkellä, mikä ei käytetä EU:ssa, joka me nähtäisi, että olisi niin kuin askel taaksepäin suhteessa niihin standardeihin, mitä meillä on. Että se investointisuoja asettaa valtiot hankalaan tilanteeseen, jos halutaan kehittää lainsäädäntöä. Että sehän niin kuin sallii tämä sopimus
olkoon minkälaisena tahansa tulee voimaan, niin sallii sen nykyisen tason, että siitä ei niin kuin ole kiistaa. Mutta jos me halutaan parempaa työsuojelua, parempaa ympäristösuojelua, niin sitten voi tulla ongelma. Ja sitten siinä on myös se, että miten niin kuin meidän julkiset palvelut, kun meillä Vasemmistoliitossa on erittäin tärkeää se, että olisi tasa-arvoiset julkiset palvelut, että kaikilla tuloista riippumatta on mahdollisuus terveydenhoitoon, ei tarvitse isoja tuloja, niin kuin esimerkiksi USA:ssahan on hirveän ongelma terveydenhuollon kanssa, että jos sä et ole vakuutettu työnantajan puolesta tai jos sulle ei muuten ole rahaa, niin voi olla niin, että sulle ei ole kerta kaikkiaan varaa mennä lääkäriin. Eli tämä julkinen terveydenhuolto, julkiset palvelut on erittäin tärkeät ja tämä vapaakauppasopimus voi myös uhata niitä. Millä lailla siis? No esimerkiksi sillä tavalla, että jos on toteutetaan tämä terveydenhuolto, niin meillähän on paljon yksityisiä kansainvälisiä yrityksiä terveydenhuollon toimijana, niin ei kovin monta askelta tarvitse ottaa eteenpäin, kun päädytään siihen johtopäätökseen, että ei se olekaan julkista, se pitää avata kilpailulle. Ja silloin joku aukeaa tällainen Pandoran lipas, että ei tiedetä mitä sieltä tulee. Ja mun mielestä nyt on tällä hetkellä kaikkein tärkeintä se, että katsotaan mitä tästä, millä tavalla tätä sopimusneuvottelua käydään, että jos sitten kuitenkin kävisi niin, että meidän voima ei riitä sen sopimuksen voimaan saattamisen estämiseen, niin sitten pitää totta kai myös tehdä mahdollisimman hyvää, eli että ei ole liian vahva sijoittajasuoja, että voidaan niin kuin maat kehittää omaa lainsäädäntöä, voidaan niin kuin olla avoin siinä välimiessä oikeudenkäynnissä ja voidaan valittaa niistä päätöksistä. Tällä hetkellähän Vasemmistoliitolla ei ole 13 paikasta yhtäkään paikkaa, mutta ennen siis toki on ollut, että ei ole nyt silleen, että jotenkin ikinä ei olisi ollut, mutta nyt viime kaudella ei ollut. Mahtaako tulla nyt? Tulee. Joo, kyllä mäkin uskoisin, mutta silloin 2009, silloinkin aina sanottiin, että kyllä me se meppipaikka saadaan, niin, mutta sellainen vanha slogan sanoo, että vain annetut äänet niin lasketaan. Eli kyllä se on niin kuin syytä muistuttaa ihmisiä, että jos haluat, että Vasemmistoliitto saa paikan, niin mene äänestämään. Nyt en aika kovaa taistoa ilmeisesti Gallupien mukaan käydään nimenomaan siis ex-ministeri Merja Kyllösen ja Li Anderssonin välillä. Mites luulet, oletko vaikka viime vaaleissa itse olit ehdolla ja ääni haravana, niin onko susta nyt enää vastustusta esimerkiksi Liille ja Kyllöselle? No, mä olen samaa mieltä kuin liitossa, että annetaan äänestäjien päättää. Mut mitä itse ajattelet? Mitä ajattelet? Onko mahdollista, että esimerkiksi sinä edes pääsisit? Kyllä, mä luulen, että se on mahdollista, mutta annetaan nyt äänestäjien päättää ja katsotaan sitten vaalisunnuntaina. Mitä taas Liisa luulet, että sulla on kuitenkin tavallaan se, että aika moni ehdokas on jäätävän vanha verrattuna suhun ja sitten tavallaan just niin kuin Annikallakin on kokemusta ja Kyllösellä ihan eri tavalla kuin sulla, niin uskot sä, että tästä voi olla sulle haittaa siis? Mä en tiedä, siis mä oon yleensä sanonut, että mun mielestä mulla on aika paljon kokemusta suhteessa mun ikään. Ja mä tiedän, että moni ihminen haluaa myöskin äänestää jotain sellaista nuorta, mitä ne kokee, että pystyisi myöskin nuorena sen homman hoitamaan. Että kyllä se varmaan joillekin niin kuin, se ikä voi olla myös tärkeä perustelu äänestää. Mutta niin, eli positiivinen asia. Niin. Ei kampitella, mutta kilpaillaan sen verta tähän loppuun, että ihan lauseen verran kehukaa itseänne siitä näkökulmasta, että missä olette parempi kuin toinen. Mulla on pitkä kokemus erilaisista työpaikoista, erilaisista töistä ja sitten ihan niin kuin erittäin ahkera ja työtelijäs ihminen ja varmasti tulisin hoitamaan erinomaisen hyvin tämän parlamentaarikon työn. Niin. No mä sanoisin, että mä oon semmoinen ärhäkkä ja rohkea poliitikko ja sitten mä en ole myöskään ryvettynyt niin pitkään näissä kokoushuoneissa. Että mulla on ehkä semmoinen ihmisläheisempi ja arjenläheisempi niin ote siihen myöskin. Mä luulen, että sitäkin kautta voi itse asiassa tuoda jotain uusia avauksia ja uutta menoa siihen politiikkaan.